hieno. Onko Titiuulla aarre? Titiuu, tuo tänne tuo. Tuo tänne se Titiuu tuo. Oi, miten hieno se on. Ebony, leikkimään! Leikkimään! Hänen energiat meni jo. Menikö? Loppuiko energiavarat? Ebony. Ebony, pyppis! Pyppis! Onko liian matala? Pyppis! Hienosti! Pyppis tänne puolelle! Pyppis! Mikä on tänne? Oi, hienosti! Jee, jee, jee! Oi, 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 oi! Oi, iloinen! Oi, Titiuu sen varasti. Mitä se Ebony? Ebony! Ebonyn ketty. Oi, hienosti! Ebony! Ebony! Oi, otitko se Titiuu? Varastitko Titiuu aseen? Titiuu varasti Ebonyn kepin. Oho! Enää ei ollutkaan niin hauska leikki. Oi! Oi, oi, oi. Voi, miten hyvä lelu tämä olikaan. Menee vaan palaan. Menee vaan Oi, miten hyvä. Oho, tapatko sinä sen? Tapatko? Oi, ai, varo, sä oot ihan tossa rungos kiinni, niin sä kaadut, jos sä työntää. Mitä? Sitäkin joku ihme katkarapuhypyn. Ebony, leikitäänkö tällä? Vedä. Näetkö? Näetkö se paljon kyllä? Vesisade. Minne se meni se teidänkin? Nyt mä en lopettaa kuvaa.